Mökkipyörävalikoima on laaja. Minkähän minä näistä valitsen? Ajopeliksi valikoituu tänään nopsa Shimano Nexus 7 vaihteistolla. Lähden tekemään lenkin Tyngän myllylle täältä mökiltä. Tässä on muutaman päivän loma ja tänään on mökkipyörälenkin aika. Minä olen Tapio T. Tervetuloa kyytiin. Kovin ovat lomapäivät erilaisia. Eilispäivä oli sateinen, kolea ja tuulinen. Tämä loma-aamu sen sijaan nousi aurinkoisena. Hirveästi ei ole vielä eläimiä pihalla. Pari alpakkaa näkyy. Mutta pannaaneja on. Kokonaista yksi. Mulla on tässä semmonen villisuunnitelma omasta teräsratsusta, joka saisi jäädä tänne kotiseudulle asumaan, koska mulla oli siis takavuosina semmonen teräsrunkoinen Bianchi Celeste, jonka mä sitten möin. Ja nyt muutaman käänteen kautta tämä kyseinen yksilö jossakin vaiheessa palaa meikäläisen talliin. Se, että millä aikataululla vähän riippuu muutamasta muuttujasta. Ei tuu autoja, uskaltaa mennä. Sitten kun mä sen jossain vaiheessa tuun saamaan, teen joku junareissu vaikka tänne ja ajan sen tänne vanhalle kotiseudulle ja sitten pallaan junalla takaisin Helsingin kotiin. Tai aina kun on loma, pääsis vetää teräsrunko Bianchilla. Vaikka näissä mökkipyörissäkään mitään vikkaa oo. Kyllä se voisi olla täällä tasaisilla seuvuilla ihan oma fiilis pitkästä aikaa teräsrunkoisella maantiekilipurilla vettää. Sitä jotenkin koko Kalajoki-laakson täältä Haapajärvelle tai toisinpäin mietitään jotenkin tasaiseksi. Tasasta se varmaan on, mutta Wikipedian tietojen mukaan Kalajossa tulee tiputusta semmonen 100 metriä Haapajärveltä tänne päin tullessa. Ja kyllähän se ymmärtää, kun koskia matkan varrella on jokunen. Tästä jos Haapajärvelle lähtisi polkeen, niin se on semmoista nousua sitten 100 metriä tuohon suuntaan. Saa alkaa suorittamaan. Muutaman 100 metrin päässä on tuo koski, joka tuohon suvantoon laskee. Vanha viljamakasiini. Päivän lintuhavainto. Harakka ylitti gravelin. Kohde saavutettu. Vähän siinä on keväisessä vesistössä vedenpinta hieman korkealla. Vaikka miksei. Siimat vaan virveliin uusiksi ja uistinta vähän perään ja nakkeleen. Tuommoisia tonttuja siellä Valkeakoskella oli 130 varressa iso lauma silloin, kun oli tämä Brevet 400 Did Not Finish ja Jarno tämmöisiä siellä näki. Vai mitä, Jarno? Se on tuo puu tämmöisten pytinkien rakennusaineena, jotta ei yhtä komiaa mitä teräspyörän rungossa. Kevään värisävyt ovat kohdillaan. Ovi on keltainen. Kivijalka harmaa, oven puite kulahtaneen valkoinen ja seinä ilmeisesti punamulta maalattu. Pieni virta käy padosta läpi jonkin luukun kautta. Se olisi kyllä kiva joskus nähdä, luukku avattaisi ja koneet lähtis käyntiin. Tuosta menisi tuota linjaa pitkin tukki tonne ylös ja siitä vissiinkin myllyn sisään. Siellä on jonkinlainen sahakalusto. Kaiketi vielä toimintakuntoinen, jos se käyntiin laitettaisiin. Mä huomaan tuolla aika tuoretta sahan purua. Kyllä se voi olla, että siellä jotain on ihan oikeasti sahailtukin vielä. Joskus lähimenneisyydessä. No niin, täällä ollaan.
Eihän se oikeastaan ole mitään hienompaa kuin vähän random merinoa tuulettaa kevättuulessa. Täältä jostain mä haluan vielä löytää sen puisen sillan, joka ylittää Vääräjoen. Ja tietenkin ajaa kyseistä siltaa pitkin. Se meni jonkun talon vierestä polkua. Muistan. Komiata. Onko sinun kotikulmillasi jo lumeet sulaneet? Entä onko kevätbannaanit syöty? Nexus 3 vai 7? Sinkula vai jokin muu systeemi? Sähköllä vai ilman? Alumiini, teräs vai hiilikuitu? Keksi itse lisää kysymyksiä. Hyvä ystäväni, nyt tämä videon tekele alkaa tulemaan loppuun. Samoin tämä lenkki. On tullut aika kiittää sinua, että sinä olet tämän pyöräilyaiheisen keväisen videon tekeleen täältä vanhoista kotimaisemistani katsellut. Minä toivottelen iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti tapamme seuraavalla kerralla joskus jonkinlaisten pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Heippa!